safe haven. Kylläpä on niin tylsää, kun pitää odottaa, että mä pääsen päihittämään yliherran, eiku herra teen. Herra tee on pakko päihittää. Enkä tiedä miksi. Varmaan siksi, koska... Se oli Paitor! Nyt lähdetään! Paitor! Etsikää ninjat kristallikuninkaan käskystä! Mun täytyy kutsua tänne apujoukkoja. Mut mä en tiedä, Daltonit on sairaalassa. Ja elukka nukkuu. Ja mä en tunne ketään muita. Daltonit ovat täällä. Häh?